Red Röyke ja Adams Familya pelaillaan. Mä oon itse asiassa, tää on yksi semmoinen peli, mitä mä pelasin silloin Early Retro Ykä -kanavan alkuaikoina. Taisi olla 2 vuotta sitten Halloweenina. Ajattelen nyt palata tämän pariin. Mä aina silloin, kun mä tein videota, niin mä lupasin palavani jossain vaiheessa tämän pelin pariin vielä. Mä muistan vielä, monessa videossa mä sanoin, että palaan tämän pelin pariin vielä jossain vaiheessa. Mut sit suurimmaksi osa, itse asiassa niinku harvoissa tapauksissa mä oikeesti paloin, että se oli vaan niinku tyhjä lupaus. Niin nyt korjataan nyt ja palataan nyt tämän pelin pariin. Koska tämähän on oikein mainio Halloween-peli. Adams Family siis. Kerran ajatukset, Ykä. Mitä sä olit sanomassa? Adams Family siis perustuu samannimiseen elokuvaan. Muistan silloin, tykkäsin tosi kovasti siitä elokuvasta. Se tuli joskus telkkarista ja me otettiin VHS-nauhalle se vielä. Nyt en ole kyllä nähnyt oikeasti pitkään aikaan, mutta se oli mun mielestä hauska leffa. Nehän oli siis jotain kummitusmörköjä itsekin. Siinä oli se Frankensteinin hirviön näköinen hovimestari ja ne kaikki oli jonkin sortin kummajaisia. Mutta mä en nyt tajua, että miksi tässä pelissä noi, itse asiassa noi hirviöt on niin kuin meidän vihollisia. Eikö sen pitäisi olla silleen, että me ollaan niitä hirviöitä ja taistellaan sitten niin kuin normaaleet vastaan jotenkin? Ehkä mä overthinkaan tätä. Tää on kans ihan supervaikea peli. Mä muistan siinä mun edellisessä videossa mä pääsin yllättävän pitkälle. Mun vanhassa videossa on vaan se huono puoli, että niitä ei oikein kestä katsoa, koska niissä on niin huonot äänet. Siis puheääni on niin huonolaatusta, niin niitten kattominen on vähän pain. Nythän mä vasta muistankin. Hei, sehän tuli nopeasti. Au! Mun TV-kuva särisee nyt jonkun verran, mutta ne ei näköjään vaikuta tonne kapturointikuvaan. Eli siis kestetään nyt se särinä, koska teille tuo kuva näyttää ihan hyvältä. Au. Kaikki raha pitää kerätä. Mä en enää muista, mikä juttu siinä oli, mutta johonkin sitä rahaa tartti. Joku juttu ei aukee, kun jollain hirveän rahamäärällä, niin kaikki raha, mitä tässä on, niin pitää kerätä. Toisaalta se on kyllä ehkä turhaa, koska emme nyt varmaan tule pääsee sinne asti. Ota se. Ota nyt se. Oikeasti mä menen täysin sen rahasäkin läpi. Koko mun kroppa, varpaat ja päätä myöten, osuu siihen rahasäkkiin. Noin. Miksi sinne oli pitänyt laittaa tommonen rahasäkki? Se ei koskaan selvinnyt meille. Se vaan piti laittaa kiusaamaan pelaaja. Hahaha, etpä saa tätä rahasäkkiä. Mutta sainpas. Ykä 1-0. Mä tykkään, miten noi lentävät luut on vihollisia. Mm-hmm.
Tää peli niinku näyttää siltä, että tää on ehkä ollut alusta lähtien Addams Family-peli, tai ainakin jonkin sortin kummituspeli. Koska niin kuin monen kertaa tällä videolla on sanottu, niin monet NES-pelit tehtiin silleen, että tehtiin vaan peli. Ja sitten sen jälkeen sanottiin, että no okei, tästä tulee Turtles-peli, tai tästä tulee Tiny Toons-peli, tai tästä tulee Terminaattori, tai mikä tahansa leffa-lisenssipeli. Mutta tässä on niin kuin tämä kummitus ja kummitusmeininki ja muutenkin tämä meininki on sen näköistä, että tämä on ollut ehkä Addams Family-peli alun alkajankin. Voi että mä vihasin tätä. Mitä ihmettä nyt? Tässä oli kyllä paljon semmoista juttua, mitä mä oikeasti inhoan yli kaiken. Ja nykypäivänä jengi valittaa jostain Call of Duty loppumattomista vihollisista. Please! I mean, kattokaa tätä. Osumaa otetaan. Ei tuu mitään. Ei. En kyllä väistää yhtään noista. Joo, mä vaan muistan sen, että miten ihan super rasittavaa ja ärsyttävää tää kenttä oli. Joo, tätä tullaan pelaamaan varmasti pitkään ja hartaasti. Wednesday, eli keskiviikko. Thank you for releasing me, father, but I can't help you until I have my... Okay. Oh. Ja nyt tietenkin jääpallot liukuu toiseen suuntaan, mikä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että taas pitää edetä hitaasti ja kärsivällisesti jäädä jokaisen aukon kohdalle hyppäämään jääpallon yli. Ihan vaan sen takia, ettei nyt menisi liian helposti. Ai jo, kaksi viimeistä saatiin ilmaisena ja äsken kun kuoltiin, niin jouduttiin kentän alkuun ja nyt jos kuollaan, niin joudutaan kentän loppuun. Totta kai. No shortcuts, sanoi pelin kehittäjä. No eihän sitä tietenkään tosta sanoa. Eihän mä mennyt kuin 95%. Oikeasti, kattokaa. No niin, se tarvitsee sen pingviinin. Siis, onko missään muussa pelissä ollut videopelaamisen historiassa näin tarkkaa? Tuossa varmaan tässä kaverissa on niinku yksi pikseli. Ja tuossa objektissa, mikä kerätään, on yksi pikseli. Ja niiden on vaan osuttava toisiinsa, muuten se ei saa sitä kerättävää kohdetta. Oi vitsi, tää meni hyvin. Tuo meni oikeasti ihan yliluonnollisen hyvin. Joo, no niin, kannatti ruveta leuhkimaan. Hetillen sveitsi sieltä päähän. Mä tykkään tässä, kun tässä on tää talo, portaat ja ovia ja... ja kaikkea vastaavaa. Tässä on tosi paljon tutkittavaa ja katsottavaa. Mutta mä en tykkää siitä, miten ylimitoitetun vaikea tämä peli on. Tässä on oltava kiire. Me voidaan osua näihin alustoihin vaan silloin, kun se hymyilee. Muuten se lennättää, mutta toi nalle tappaa mut saman tien. Op. Sekin meni itse asiassa oikeasti ihan sika hyvin. Täältä saa vaan yhden rahasakin. Melkein tekisi mieli jättää se keräämättä, mutta ei jätetä. No shortcuts. Ja tämähän oli ärsyttävää. Mä en pääse täältä takaisin tuonne alas muuten kuin kiertämällä täältä. Eli nämäkin nämä mähäkit on käytävä tästä vapauttamassa lattian tasolle.
Tässä ei sinänsä varsinaisesti ole mitään uhkaa tässä kentässä. Et jos mä asun tuohon saippoon, niin mä valennan tonne. Mä en menetä siitä lifea niinku yhtään. Mutta se on semmoinen vaikeaa, koska nämä on niin pieniä nämä tasot. Tuossa ylempänä, niin se on semmoinen vaikeaa olla osumatta. Noin, ja sit saatiin suihku päälle. Ei mitään hajua, mitä siitä tapahtuu. Suihku on nyt vaan päällä. Mennään sinne. Full paket! Ahaa! Okei, eli me täytettiin ämpäri siellä. Ei silti mitään hajua. Mut nyt tää on ensimmäinen kerta, kun mä näen, että se ämpäri täytetään siellä. Mitä sillä ämpärillä tehdään? Oh god. Au. Ihan päätöntä meininkiä. Täydellinen läppä. Vaikka itse sanonkin. Sieltä timantti ja rahasäkki. Varataan näitä pirajoita. Silloin tästä mennä alas. Joo! Paksuli saatiin vapaaksi sieltä. Ei saatukaan. Mun pitää löytää shrinking potion. En mä osaa suomea. Kutistuspotio. Poti. Ingredients. Okei, okay, niin. Okei, okay. Eli mun pitää kutistaa poika, että se pääsee tuota vapaaksi. No ei me ollut kyllä pääsemässä sinne saakka, kunhan nyt täällä seikkaillaan. Au! Okei, okay, täällä on parempi olla jotain hyvää. No olihan siellä rahasäkkejä. Ai tuolla muuten joku itemi tuolla ylhäällä. Mitäs me päästään sinne? Ei, sen näytön päälle ei pääse. Ei se ole kyllä näyttö, vaan se on peili. Näin, no niin, loistava. Niin aivan, nythän mä muistankin tämän. Sama, en jaksa kerät. Kai tonne voi niinku mennä sit keräämään, jos ei ole tarpeeksi saanut, niin tuolla voi sit grindata itselleen rahaa ehkä. Ehkä siinä oli semmonen idea. Se onkin hyvä, just mitä tämmönen peli tarvitsee, on tommonen grindauspaikka. Kerran dollari kerrallaan sieltä itselleen miljardi. Käytä 3 viikkoa siihen. Niin sit noit pikkutyypit on tossa ovedessä, meidän pitäisi saada ne urut. Tai jotkut soimaan, etten rupee tanssimaan. Kyllähän mä tästä jotakin muistan. Vaikka en ole nyt 2 vuoteen pelannutkaan. Harvinainen peli siinä mielessä, että niin vaikea, että en edes pienenä vetänyt tätä läpi. Yleensä kaikki pelit tuli pienenä vedettyä läpi, vaikka olisi ollut kuinka ärsyttävää. Mutta tää oli yksi semmonen, joka sai nuoren ykän masentumaan aikana. Au. Se oli lukossa. Täällä tuli se ihmetyyppi vastaan. Joo, tää. Au! Eli me tarvitaan nyt tää. Nyt se tappaa mut nimittäin saman tien. Nyt mä oon vähän aikaa invincible. Niin sitten me saadaan näin nuotit kerättyä, tai nuotti, näitä 2 muuta yksin saa. Ja pitäisi me vetää tosta narusta. Joo. Sieltä tulee, moi. Noni, nyt se kaveri menee. Siis oikeesti vitsi, mitä huijasta tää peli on. Miten tonkin kohdan pystyis mukaan selvittämään? Toivotaan, että tää riittää nyt tää kuolemattomuus tähän, koska toi karhu tappaa mut heti, se riitti just. Se hämähäkki. Noni.
Ja nyt me päästiin tänne. Ei hyvänen aika tätä peliä oikeasti. Pikkusen näyttää Battle of Olympuksen peleponnesuskentältä. Pikkusen vaan. Battle of Olympus, siitä muuten täytyy tehdä video. Yksi mun kaikkien aikojen lempinespelejä siitä. Voisi tehdä kyllä videon tänä vuonna. Jos marraskuulle saisi sen. Mutta viime aikoina on ollut tosi vähän retropelejä. Mä oon pelannut Haukkaa ja Crash Bandicoot 4 ja nyt Friday the 13th. Sitä uutta. Tosi vähän ollut retropelejä. Yllättävän vähän. Korjataanpa siis nyt tilanne tälle. Kuitenkin tää on loppujen lopuksi tää on retropelikanava. Joo, tässähän oli tää juttu. No niin. Nythän mä vasta muistankin. No se on miljoona syytä, minkä takia mä en oo pelannut tätä peliä 2 vuoteen. Ne tulee kaikki hyvin tässä selville. Oh. Tässä oikeesti... Ei jututta. Tässä oikeesti rämpyttää ihan hulluna, että se nousee ui ylöspäin. Ai. Tää ei ehkä näytä vaikealta, mutta tää on oikeesti ihan niinku... tautisen hirveetä tää peli. Ei, se jäi jumiin sinne. No niin. Hyvä. Siinä oli tarpeeksi. Ei jaksa enempää. Kiitos katselusta. Halloween-merkeissä mentiin taas ja seuraavallakin videolla varmaan vielä tullaan menemään. Mutta ei muuta kuin näkemiin ja nähdään ensi kerralla.